Tehän työskennellään pitkälti kuluttajamyyntiä tekevien yritysten kanssa, niin mikä on alihyödyntävin konsepti siellä? No siis tää riippuu tosi paljon aina tilanteesta, että mä en lähtisi sanomaan ikinä, että joku yksi tietty formaatti toimii kaikilla. Mutta jos pakko sanoa yksi, mitä on alihyödynnetty tosi paljon, niin tarinat on edelleen yksi semmonen. Ja no tässä nyt tosi yksi ihan konkreettinen esimerkki siitä. Tiesitkö, että Marsalkka Mannerheim kantoi vuosia salaperäistä reseptiä lompakossaan? Se ei ollut sotasuunnitelma, vaan maailman eksoottisin liharuoka. Kyseessä on Vorschmack. Miksi tarina toimii tässä niin hyvin? Eikö riittäisi vaan, että näyttää annos mahdollisimman houkuttelevasti? No siis joo, jossain tilanteessa voikin riittää ihan, että näytetään pelkkä annos, mutta tässä ostotilanteessa ei riitä se, että näytetään pelkkä annos, vaan meidän pitää saada se annos jotenkin jäämään se asiakkaan mieleen. Tarinan avulla niin tämä annos muuttuu pelkästä annoksesta Mannerheimin salaiseksi reseptiksi, jolloin se niin kuin heti lisää sitä muistettavuutta. Ja ei ole myöskään sattumaa, että tämä on tuo meidän asiakkaan ravintolaveturitallien parhaiten performoinut video, myös kaupallisesta näkökulmassa. Eli kyse ei ole vaan siitä, että tarina toimii, vaan missä kohtaa asiakkaan päätöstä niitä käytetään. Jep, just näin. Eli nopeammassa päätöksessä tarina voi auttaa asiakasta muistamaan paikkaa oikealla hetkellä. Mutta jos päätös on vähänkään isompi, kalliimpi tai riskisempi, niin silloin se sisällön pitää rakentaa vähän muutakin kuin pelkkää sitä muistettavuutta, eli esimerkiksi luottamusta ja asiantuntijuutta. Ja tämä on syy sille, miksi sama sisältölogiikka ei niinku toimi kaikille, että toisten pitää rakentaa sitä muistettavuutta ja toisten sitten taas enemmän luottamusta ja asiantuntijuutta. Mutta jos sä haluat selvittää, rakennetaanko teidän some oikein ostotilanteen mukaan, niin meidän maksuttomassa kartoituksessa se käydään läpi.